Okei, Ville Lastikka, finaaliottelu Falunia vastaan. Kirvelevä tappio 1-2. Miten sä nyt summaisit ottelun näin aika pian sen päättymisen jälkeen? No joo, ehkä pari erää oltiin jokseenkin perässä. Et kaveri pyöritti aika hyvin palloa ja sai hyviä tekopaikkoakin sieltä jonkunkin verran. Ja sitten jostain syystä kolmanteen erää vähän ehkä kaveri passivoitti peliä ja päästiin pelin syrjään kiinni. Ja jokunen ihan hyvä paikkakin sieltä. Et tasoitukseen nyt ainakin olisi ollut aiheet, mutta nyt ollaan aika monta kertaa oltu jo maalin verran perässä eri ruotsalaisia jengejä vastaan. Et jotain pitää tehdä paremmin ja kehittyä, että nämä maalin tappiot kääntyy jossain vaiheessa voitoksi. Joo, yksi maali, sillä harvoin niin kuin salibändissä juhlitaan voittoa. Mikä siitä nyt tänään teki niin haastavaa tästä maalinteosta? Niin on, aika kansainväliset pelit nyt tuppaa olemaan aika tämmöisiä vähämaalisia, että kovia pelaajia ja kova fyysistä vääntöä, niin ei sieltä niin kuin ilmaisia maalintekopaikkoja tuu ihan hirveästi. Sitten tietysti kaveri Veskari oli tänään tosi hyvä, että otti muutamia hyviä koppeja ja tuossa lopussakin vielä tosi kovan kopin, vaikka saatiin siihen jonkunnäköistä kirjevaihetta aikaiseksi, mutta ei auta. Isossa kuvassa se yksi maali on kuitenkin aika paljon, tai oikeastaan kaksi maalia, että siitä voittovasti päästään. Mutta niin kuin sanottu, niin pitää kehittyä paljon. Kuitenkin laatujoukkue tietysti vastassa ja ruotsalainen sellainen. Miten toi ruotsalaisten pelityyli, onko siinä nyt jotain semmoista, mikä niinku on erityisesti niinku toisenlaista kuin mitä F-liiga-matseissa? No kyllä se tietysti pelitempo on varmaan vähän nopeampi ja semmoinen pallon liikuttelu ja henkilökohtainen taito on se tietysti näillä ihan huippujoukkoilla eri tasoja. Ja sitten pallottomat ja liikkeet ja muut, niin niitä on niin kuin vaikea puolustaa, että on se kovempi tasosta. No sitten vielä ihan ylipäätään tästä viikonlopusta, mitä tästä niin kuin nyt jäi käteen, missä onnistuttiin ja ehkä vielä kerran, mitä olisi pitänyt kehittää mestaruuden nappaamiseen? No joo, siis tietysti vaikka nyt kakkoseksi jäätiinkin, niin näen sillä lailla positiivisena meidän joukkojen kannalta, että saatiin hyvä henki näihin peleihin aikaiseksi ja on ollut ehkä vähän aneemisempaa tässä alkukaudesta tuo liigan puolella. Et mun nähdäkseni tästä on hyvä lähteä jatkaa sitten liigapelejä ja saatiin niin kuin kova yhteinen kokemus tässä ja vähän hitsattua joukkuetta taas yhteen. Niin kyllä mä uskon, että kevättä kohti niin nähdään nälkäinen klassik ja varmasti parannetaan meidän peliä koko ajan. No niin, sitä odotellessa. Kiitos paljon. Yes, kiitos.